Oppitunti 1. Luova yhteistyö. Gilbert oli suhteen liikkeelle paneva voima, joka kirjoitti aina uusia käsikirjoituksia. Se on vaikuttavaa. Oliko hän myös vastuussa näiden käsikirjoitusten tekemisestä? Kyllä, hän vei heidät Sullivaniin palautetta ja yhteistyötä varten. Kuulostaa mahtavalta kumppanuudesta. Yhteistyö johtaa usein parempiin tuloksiin. Täysin. Erilaiset näkökulmat voivat lisätä luovuutta. Luuletko, että heillä oli vahva luova synergia? Uskon niin. Heidän tiimityönsä on täytynyt tuottaa uskomattomia töitä. Haluaisin kuulla lisää heidän yhteisistä projekteistaan. Kaivataanpa syvemmälle heidän historiaansa ja panoksiaan. Oppitunti 2. Terveelliset elämäntavat. Liikunta on avain terveiden elämäntapojen ylläpitämiseen. Täysin. Millaisista toiminnoista olet kiinnostunut? Harrastan juoksua ja voimaharjoittelua salilla. Ne ovat mahtavia valintoja. Pidän joogasta ja pilatesta joustavuuden vuoksi. Se on erinomaista. Jooga voi todella auttaa myös rentoutumisessa. Kyllä, se on täydellinen tapa rentoutua kiireisen päivän jälkeen. Meidän pitäisi yrittää sisällyttää molemmat rutiineihin. Se kuulostaa suunnitelmalta. Kannustetaan toisiamme pysymään aktiivisina. Olen innoissani yhteisestä kuntomatkastamme. Oppitunti 3. Urheilun rehellisyys. Tiedätkö, on välttämätöntä estää muita urheilijoita saamasta etuja epäreilujen käytäntöjen vuoksi. Täysin. Urheilun rehellisyys on ratkaisevan tärkeää reilun kilpailun kannalta. Kyllä, ja monet organisaatiot tekevät lujasti töitä antidopingmääräisten täytäntöönpanemiseksi. Se on tärkeää. Meidän on varmistettava, että kaikki kilpailevat tasapuolisesti. Mielestäni koulutusta suorituskykyä parantavien lääkkeiden riskeistä on avainasemassa. Ehdottomasti. Urheilijoiden tulee ymmärtää pitkän aikavälin seuraukset terveyteensä. Täsmälleen. Kyse ei ole vain voittamisesta, kyse on hyvinvoinnin ylläpitämisestä. Olen täysin samaa mieltä. Tuetaan yhdessä puhdasta urheilua. Kyllä, nostetaan tietoisuutta yhteisössämme tästä asiasta. Oppitunti 4. Lomasuunnittelu. Haluan nauttia kokemuksesta ja saada aikaa rentoutua. Hyvä pointti. Tiedätkö edullisia lomapaikkoja? Kyllä, olen kuullut hienoja asioita kansallispuistojen tutkimisesta. Se kuulostaa täydelliseltä. Luonto on aina hyvä tapa rentoutua. Täsmälleen. Lisäksi lähistöllä on usein edullista majoitusta. Kyllä, telttailu tai mökit voivat olla hauska tapa pitää yhteyttä luontoon. Olen kaiken sen puolesta. Pieni seikkailu ja rentoutuminen kuulostaa ihanteellisilta. Aloitetaan etsimään vaihtoehtoja seuraavaa lomaamme varten. Olen innoissani. Tästä tulee hieno suunnittelusessio. Oppitunti 5. Ystävyyden alkuperä. Meillä oli niin hauskaa pelata peliä yhdessä. Kyllä, nauroimme paljon ja nautimme toistemme seurasta.
Siitä tytöstä tuli paras ystäväni sen päivän jälkeen. Se on upeaa. On hämmästyttävää, kuinka ystävyyssuhteita voi syntyä niin nopeasti. Täysin. Jaetut kokemukset todella yhdistävät ihmisiä. Kyllä, ja on hienoa, että on joku, jonka kanssa jakaa hauskoja hetkiä. Olen kiitollinen tästä yhteydestä. Entä sinä? Olen saanut joitakin lähimmistä ystävistäni vastaavien kokemusten kautta. Jatketaan näiden yhteyksien rakentamista. Oppitunti 6. Historialliset saavutukset. Ontariojärven valloitus vuonna 490 EKR oli merkittävä saavutus. Se on kiehtovaa. Mikä tarina sen takana oli? Kreikkalainen juoksija Feidippides suoritti uskomattoman matkan, joka on legendaarinen. Vau! Hänen on täytynyt olla uskomattoman päättäväinen ja vahva. Kyllä, ja se osoittaa, kuinka sinnikkyys voi johtaa merkittäviin saavutuksiin. Täysin. On innostavaa kuulla tällaisista historiallisista henkilöistä. Ihmettelen, kuinka tuo tapahtuma vaikutti kreikkalaiseen kulttuuriin. Se todennäköisesti kannusti urheilullisempiin kilpailuihin ja tapahtumiin. Kaivataanpa syvemmälle muinaista historiaa. On niin paljon opittavaa. Oppitunti 7. Elämän virstanpylväät. Varmasti on innostavaa kuulla myös muiden virstanpylväistä. Kyllä, jokaisella on ainutlaatuinen matkansa jaettavana. Mitä virstanpylväitä olet saavuttanut viime aikoina? Sain juuri valmiiksi suuren projektin työssäni, josta olen todella ylpeä. Se on upeaa. Saavutusten juhliminen on niin tärkeää. Täysin. Se motivoi minua jatkamaan eteenpäin. Uskon, että saavutustemme jakaminen voi innostaa muitakin. Kyllä, se luo positiivisen rohkaisun kierteen. Juhlitaan toistemme onnistumisia. Oppitunti 8. Paluu raiteilleen. Olen ollut niin kiireinen viime aikoina. Onko vinkkejä, kuinka palata raiteilleen? Aloita asettamalla itsellesi realistisia tavoitteita. Tuo kuulostaa hyvältä lähestymistavalta. Millaisia tavoitteita ehdotat? Ehkä jakaa suuremmat tehtävät pienempiin, hallittaviin. Pidän siitä. Se saa asiat tuntumaan vähemmän ylivoimaisilta. Täsmälleen. Äläkä unohda juhlia edistymistäsi matkan varrella. Kyllä, se on avain. Pienten voittojen tunnustaminen pitää sinut motivoituneena. Tehdään yhdessä suunnitelma auttaaksemme toisiamme pysymään tiellä. Hieno idea. Voimme tarkistaa säännöllisesti, miten meillä menee. Oppitunti 9. Leikkauksen valmistelu. Lääkäri ja sairaanhoitajat ovat kiireisiä leikkaussalissa. Se kuulostaa intensiiviseltä. Oletko hermostunut leikkauksesta? Vähän, mutta luotan lääkintätiimiin pitävän minusta hyvää huolta. Se on hyvä ajattelutapa. Heillä on paljon kokemusta. Kyllä, ja keskityn positiiviseen lopputulokseen. Se on oikea asenne. Toipuminen on sen arvoista. Haluan vain selvitä siitä turvallisesti. Tulet.
Olen täällä tukemassa sinua myöhemmin. Kiitos. Arvostan rohkaisuasi. Oppitunti 10. Historiallinen aktivismi. Johtajat, kuten Susan B. Anthony ja Elizabeth Cady Stanton, kiinnittivät huomiota naisten oikeuksiin. Kyllä, he olivat äänioikeusliikkeen keskeisiä hahmoja. Heidän rohkeutensa inspiroi monia taistelemaan tasa-arvon puolesta. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka heidän ponnistelunsa muuttivat historian kulkua. He saivat niin monet ihmiset liittymään asiaan. Kyllä, ja heidän perintönsä innostaa edelleen aktivisteja tänään. On tärkeää muistaa heidän panoksensa yhteiskunnalle. Ehdottomasti. Jatkakaamme heidän kaltaistensa vaikutusvaltaisten henkilöiden oppimista. Haluaisin. Heidän tarinansa ovat niin voimaannuttavia. Oppitunti 11. Tarjousten neuvottelu. Arvostan tarjousta, mutta voisimmeko tyytyä $110? Se kuulostaa järkevältä. Mikä on perusteesi tuon luvun takana? Mielestäni tämä on kohtuullinen hinta nykyisessä markkinatilanteessa. Olen samaa mieltä. On tärkeää löytää tasapaino, joka toimii molemmille osapuolille. Kyllä, ja arvostan mahdollisuutta tehdä yhteistyötä. Se on hieno näkökulma. Katsotaan, kuinka saamme sen toimimaan. Olen optimistinen, että pääsemme sopimukseen. Kyllä, viestintä on avainasemassa neuvotteluissa. Jatketaan keskustelua, kunnes löydämme oikean ratkaisun. Oppitunti 12. Lapsuuden tarinoita. Muistan, kun Helen oli vasta pieni tyttö. Ai oikeesti. Millainen hän oli silloin? Hän oli utelias ja seikkailunhaluinen, tutkien aina ympäristöään. Kuulostaa ihanalta. Lapsilla on niin vilkas mielikuvitus. Kyllä, ja hänen vanhempansa tiesivät, että heidän olisi tehtävä jotain auttaakseen häntä. Millaista tukea he tarjosivat? He rohkaisivat häntä jatkamaan kiinnostuksen kohteitaan ja oppimaan mahdollisimman paljon. Se on upeaa. Tukevat vanhemmat voivat vaikuttaa paljon. Täysin. Se teki hänestä sen upean ihmisen, joka hän on tänään. Oppitunti 13. Erinomainen vieraanvaraisuus. Pyrimme aina tarjoamaan parasta palvelua vieraillemme. Arvostan sitä. Se todella muuttaa heidän kokemuksiaan. Täysin. Onko meillä mielestäsi jotain muuta, mitä voisimme parantaa? Ehkä voisimme lisätä palveluumme yksilöllisempiä vivahteita. Se on hieno idea. Personointi voi todella parantaa asiakkaiden tyytyväisyyttä. Kyllä, ja se osoittaa, että välitämme heidän yksilöllisistä tarpeistaan. Mietitään joitakin erityisiä tapoja toteuttaa se. Odotan innolla, kuinka voimme parantaa palveluamme. Yhdessä voimme luoda unohtumattomia elämyksiä kaikille. Oppitunti 14. Lapsuuden muistot. Kun olin pieni, isäni luki minulle iltaisin. Se kuulostaa niin suloiselta. Mitä tarinoita hän luki?
Hän rakasti klassisten satujen ja seikkailutarinoiden lukemista. Ne ovat varmasti luoneet upeita muistoja. Kyllä, mutta nyt hänen näkönsä on huono, eikä hän näe yhtä hyvin. Se on surullista kuulla. Oletko ajatellut lukea hänelle nyt? Minulla on. Luulen, että hän nauttisi siitä, vaikka se olisikin vähän haastavaa. Se on kaunis idea. Se voi olla erityinen yhdistämisaika teille molemmille. Teen sen mielelläni. Tehdään siitä pian. Oppitunti 15. Muotikokeilu. Olen samaa mieltä, on mukavaa kokeilla erilaisia tyylejä ja sekoittaa asioita. Täysin. Uusien ulkoasujen kokeileminen voi olla niin virkistävää ja hauskaa. Kyllä, ja se auttaa meitä usein löytämään, mikä meille todella sopii. Täsmälleen. Se on kuin luova ilmaisu siitä, keitä olemme. Onko sinulla suosikkityyli, jota haluat kokeilla? Nautin vintage-kappaleiden yhdistämisestä moderneihin asusteisiin. Tää kuulostaa tyylikkäältä. Rakastan myös hyvää retrotunnelmaa. Suunnitellaan ostosmatka tutkiaksemme ainutlaatuisia löytöjä. Olen innoissani. Se on loistava tapa päivittää vaatekaappimme. Oppitunti 16. Vintage-löydöt. Sama täällä. En malta odottaa löytäväni retromekon tai vintage-asusteita. Kuulostaa upealta suunnitelmalta. Vintage-ostos voi olla niin palkitsevaa. Kyllä, ja ainutlaatuisten kappaleiden löytäminen, joita kenelläkään muulla ei ole, on aina jännittävää. Täysin. Lisäksi vintage-vaatteilla on usein tällainen luonne ja historia. Olen samaa mieltä. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä tyylejä? Etsin jotain 70-luvulta, jossa on kirkkaita värejä ja kuvioita. Se olisi hauska lookki. Pidän enemmän 50-luvun tyylikkäistä tyyleistä. Täydellinen. Voimme auttaa toisiamme löytämään etsimämme. Tehdään siitä päivä ja käydään paikallisissa kirkkausliikkeissä. Oppitunti 17. Yhdessä laulaminen. Minun kanssani hän on myös erittäin hyvä laulaja. Se on upeaa. Tykkään myös laulaa hänen kanssaan. Missä yleensä laulat? Laulamme usein autossa retkillämme. Kuulostaa hurjalta. Suosikkikappaleidesi mukana laulaminen on niin hauskaa. Kyllä, ja se saa ajan kulumaan nopeasti pitkillä ajomatkoilla. Voin kuvitella. Onko sinulla suosikkikappaleita, joita haluat laulaa yhdessä? Rakastamme klassisten rockhymnien soittamista. Se on mahtavaa. Suunnitellaan pian karaoke-ilta. Ehdottomasti. Se on loistava tapa pitää hauskaa ja esitellä kykyjämme. Oppitunti 18. Päivittäiset rutiinit. Ei oikeastaan, vain työ ja sitten ehkä kuntosali. Näen. Kuulostaa siltä, että sinulla on kiireinen aikataulu. Siitä voi tulla hektistä. Minun pitää myös tehdä ruokaostoksia pian. Se on tärkeää. Onko sinulla listaa tarvitsemistasi asioista? Pidän yleensä luetteloa puhelimessani pysyäkseni järjestyksessä.
Se on fiksu idea. Minunkin pitäisi alkaa tehdä niin. Kyllä, se säästää aikaa ja auttaa välttämään impulssiostot. Suunnitellaan joskus ruokakauppamatka yhdessä. Haluaisin sen. Se tekee ostoksista hauskempaa. Oppitunti 19. Muoti-inspiraatiota. Hänellä oli ihana pitkä valkoinen mekko kauniilla pitsillä ja helmillä. Se kuulostaa kauniilta. Oliko se erityistä tilaisuutta varten? Kyllä, se oli häitä varten, ja hän näytti siinä upealta. Voin kuvitella. Pitsi tuo aina niin elegantin silauksen. Täysin. Se sai hänet tuntemaan olonsa päivän prinsessaksi. Rakastan sellaisia mekkoja. Ne voivat olla niin monipuolisia erilaisiin tapahtumiin. Kyllä. Voit pukea ne ylös tai alas asusteiden mukaan. Täsmälleen. Mennään pian ostamaan jotain vastaavaa. Olen mukana. On hauskaa löytää yhdessä täydellinen mekko. Oppitunti 20. Ympäristöystävällinen hauskanpito. Olen kokeillut niitä muutaman kerran, ja ne ovat hauskoja ja ympäristöystävällisiä. Mitä sinä puhut? Olen utelias. Tarkoitan uudelleen käytettävien pussien käyttöä ostoksille muovipussien sijaan. Oi, rakastan tuota ideaa. Se on niin yksinkertainen tapa auttaa ympäristöä. Kyllä. Lisäksi niitä on nyt niin monia söpöjä malleja. Täysin. Se tekee ostoksista henkilökohtaisemman ja tyylikkäämmän. Onko sinulla suosikkikasseja, joita käytetään uudelleen? Kyllä minä. Minulla on yksi hauska kukkakuvioinen, jota käytän aina. Se kuulostaa ihanalta. Aloitetaan yhdessä kokoelma ainutlaatuisia. Oppitunti 20. Creative Outlets. Värikkäillä kynillä piirtäminen on hauska tapa ilmaista luovuutta. Eikö olekin? Täysin. Se lisää hauskaa ja luovaa kosketusta mihin tahansa projektiin. Kyllä. Rakastan sitä, kuinka eloisat värit voivat vaikuttaa mielialaani työskennellessäni. Minä myös. Se saa kaiken tuntumaan elävämmältä ja energisemmältä. Onko sinulla suosikkiväriä, jota haluat käyttää? Pidän todella sinisen värin käyttämisestä, se on rauhoittava ja raikas. Se on ihana valinta. Minulla on tapana vedota kirkkaan keltaisiin. Täydellinen. Pidetään luova päivä ja piirretään pian yhdessä. En malta odottaa. Se on loistava tapa rentoutua ja pitää hauskaa. Oppitunti 22. Haastattelun valmistelu. Kyllä, olen valmistellut muutaman kysymyksen yrityskulttuurista. Se on erinomaista. On tärkeää tuntea työympäristö. Täysin. Se auttaa minua arvioimaan, sopiiko se minulle. Onko sinulla kulttuuriin liittyviä erityispiirteitä, joista olet kiinnostunut? Haluan tietää, kuinka ne tukevat työntekijöiden kehittymistä ja työn ja yksityiselämän tasapainoa. Ne ovat mahtavia kysymyksiä. Ne osoittavat, että olet tosissaan urasi suhteen. Kyllä, haluan varmistaa, että pääsen positiiviseen työpaikkaan. Olen varma, että pärjäät hyvin haastattelussa.
Harjoitellaan yhdessä. Se kuulostaa täydelliseltä. Arvostan tukeasi. Oppitunti 23. Lapsuuden muistot. Kadulla, jolla asuin, kävelimme joskus yhdessä kouluun. Se kuulostaa ihanalta. Nautitko näistä kävelyistä? Kyllä, varsinkin kesäkuukausina, kun sää oli hyvä. Voin kuvitella. Kavereiden kanssa on aina hauskempaa kävellä. Täysin. Myös monet naapuruston ihmiset liittyisivät meihin. Sen on täytynyt luoda upea yhteisöllisyys. Kyllä, niin kävi. Nuo muistot ovat joitain suosikkejani. Muistetaan lapsuuttamme useammin. Haluaisin sen. On niin paljon tarinoita jaettavana. Oppitunti 24. Haasteiden voittaminen. Älä huoli. Tarvitset vain joitain tekniikoita palataksesi raiteilleen. Voitko jakaa minulle vinkkejä? Voisin todella käyttää niitä. Varma. Aloita asettamalla pieniä, saavutettavissa olevia tavoitteita edistyäksesi. Kuulostaa hallittavalta. Mitä seuraavaksi? Yritä luoda päivittäinen aikataulu pitääksesi itsesi järjestyksessä. Rakastan sitä ideaa. Se auttaa minua keskittymään tehtäviini. Täsmälleen. Ja muista palkita itsesi jokaisen tavoitteen saavuttamisesta. Se on loistava motivaattori. Kokeilen ehdottomasti tuota lähestymistapaa. Käydään säännöllisesti katsomassa, kuinka molemmilla menee. Oppitunti 25. Ruoanlaittoaineet. Otan paprikaa ja kesäkurpitsaa. Ja vähän sipulia myös. Ne tuovat ruokaan upeaa makua. Ehdottomasti. Rakastan, kuinka värikkäitä ja terveellisiä nuo ainesosat ovat. Kyllä, ja ne ovat niin monipuolisia. Voit käyttää niitä salaateissa, perunoissa tai jopa keitoissa. Täsmälleen. Mikä on lempiruokasi, jonka teet niistä? Nautin todella paljon mausteiden sisältävän kasvispaistin tekemisestä. Se kuulostaa herkulliselta. Voisin kokeilla sitä illalliseksi tänä iltana. Hieno idea. Varmistetaan, että poimitaan myös valkosipulia. Täysin. Valkosipuli on välttämätön maun vuoksi. Oppitunti 26. Mekon löytäminen. Mistä löydän sellaisen? Voit kokeilla joitain tavarataloja, niillä on yleensä laaja valikoima. Tuo on hyvä ehdotus. Onko sinulla jokin tietty kauppa mielessä? Mielestäni keskustan tavaratalossa on hyvä valikoima mekkoja. Täydellinen. Tarkistan sen tänä viikonloppuna. Kerro minulle, jos tarvitset toisen mielipiteen tyyleistä. Haluaisin sen. Soppailu on aina hauskempaa ystävän kanssa. Täysin. Voimme tehdä siitä päivän ja syödä lounasta sen jälkeen. Kuulostaa suunnitelmalta. Odotan sitä innolla. Oppitunti 27. Lääketieteelliset päätökset. Ainoa parannuskeino on leikkaus haavan,
repeämän tai heikkouden korjaamiseksi. Se kuulostaa vakavalta. Mitä mieltä olet siitä? Rehellisesti sanottuna olen hieman huolissani leikkauksesta, mutta tiedän sen tarpeellisuuden. On täysin normaalia tuntea näin. Leikkaus voi olla pelottavaa. Kyllä, ja olen kuullut, että toipumisaika sairaalassa voi olla vaikeaa. Se voi olla, mutta lääketieteellinen tiimi on paikalla tukemassa sinua. Se on totta. Haluan vain saada sen yli ja alkaa parantua. Ymmärrän. Keskitytään positiiviseen lopputulokseen leikkauksen jälkeen. Kyllä, toivon sujuvaa paranemista. Oppitunti 28. Ruoanlaittotunnit. Meidän pitäisi myös ottaa huomioon heidän rakkautensa ruoanlaittoon. Ehkä ruoanlaittokurssi olisi hyvä idea. Minusta se on täydellinen. Se on hauska tapa oppia uusia taitoja. Täysin. Lisäksi se on heille loistava tilaisuus tavata muita. Kyllä, ja he voivat tutkia erilaisia ruokia yhdessä. Haluaisin liittyä tällaiselle luokalle. Millainen keittiö kiinnostaa sinua? Olen todella kiinnostunut italialaisesta ruoanlaitosta. Pastaruot ovat uskomattomia. Se kuulostaa herkulliselta. Haluaisin oppia tekemään tuorepastaa. Etsitään kursseja, jotka keskittyvät siihen. Oppitunti 29. Kulttuuriset mukautukset. Hän ei ollut tottunut Japanin elämäntapaan. Se voi olla melkoinen muutos. Minkä kanssa hän kamppaili eniten? Luulen, että hän koki aluksi suuret väkijoukot ylivoimaisiksi. Kyllä, se on ymmärrettävää. Se voi olla shokki jollekin, joka ei ole tottunut siihen. Täsmälleen. Mutta vähitellen hän sopeutui ja alkoi nauttia kaupungin eloisuudesta. Se on hienoa kuulla. Joskus sopeutuminen vie vain aikaa. Kyllä, ja kulttuurin kokeminen omakohtaisesti voi olla silmiä avaavaa. Haluaisin joskus käydä Japanissa ja nähdä sen itse. Minä myös. Suunnitellaan yhdessä matkaa tulevaisuudessa. Oppitunti 30. Ihonhoitorutiini. Alan sisällyttää näitä vinkkejä ihonhoitorutiiniini. Se on hieno idea. Mitä vinkkejä aiot käyttää? Haluan keskittyä kosteuttamiseen ja aurinkovoiteiden päivittäiseen käyttöön. Ne ovat välttämättömiä. Aurinkosuoja on erittäin tärkeä terveelle iholle. Kyllä, ja olen kuullut, että myös säännöllinen kuorinta voi auttaa. Täysin. Se auttaa poistamaan kuolleita ihosoluja ja pitää ihosi hehkuvana. Odotan innolla, kuinka nämä muutokset parantavat ihoani. Minä myös. Katsotaan yhdessä ihonhoitomme edistymistä. Kuulostaa suunnitelmalta. Voimme jakaa, mikä toimii meille. Oppitunti 31. Historialliset rakenteet. Heillä oli 25 000 tornia. Tällaisten seinien rakentaminen oli erittäin kallista. Vau, se on vaikuttavaa. Millaisista rakenteista puhumme? Ne olivat osa muinaisia suojeluun suunniteltuja linnoituksia.
Se on kiehtovaa. Niiden rakentamiseen on täytynyt vaatia valtavasti työvoimaa. Kyllä, niin kävi. Työvoima oli valtava, ja siellä oli paljon ammattitaitoisia työntekijöitä. On hämmästyttävää ajatella sitä vaivaa ja resursseja, jotka siihen käytettiin. Täysin. Se osoittaa, kuinka tärkeä turvallisuus oli näille sivilisaatioille. Haluaisin oppia lisää näiden rakenteiden historiasta. Tutkitaan lisää muinaista arkkitehtuuria yhdessä. Oppitunti 32. Oikeudelliset seuraukset. Siellä syytettiin murhasta, siitä huolimatta Ford joutui maksamaan miljoonia dollareita tuomioistuinten ulkopuolisissa sovintoratkaisuissa. Se on merkittävä määrä. Mikä johti syytteisiin? Turvallisuusrikkomuksista esitettiin vakavia syytöksiä. Vau, sillä on täytynyt olla valtava vaikutus heidän maineeseensa. Kyllä, ja myös taloudelliset vaikutukset olivat merkittäviä. Se on muistutus siitä, kuinka tärkeää yritysvastuu on. Täysin. Yritysten on asetettava turvallisuus ja etiikka etusijalle. Olen samaa mieltä. Keskustellaan lisää siitä, kuinka yritykset voivat välttää tällaisia tilanteita. Kyllä, se olisi arvokas keskustelu. Oppitunti 33. Taidetarvikkeet. Käytätkö tietyn merkkisiä akvarellimaaleja? Kyllä, käytän mieluummin korkealaatuisia merkkejä paremman sekoittumisen ja eloisuuden saavuttamiseksi. Tuossa on järkeä. Laatu voi todella vaikuttaa lopputulokseen. Täysin. Hyviin taiteen materiaaleihin kannattaa panostaa. Aion kokeilla eri merkkejä nähdäkseni, mistä pidän eniten. Kuulostaa hauskalta kokeilulta. Aluksi voin suositella muutamaa merkkiä. Haluaisin sen. Uusien vaihtoehtojen tutkiminen voi parantaa maalauskokemustani. Suunnitellaan yhdessä matka taidekauppaan. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen löytämään uusia tarvikkeita. Oppitunti 34. Luottamus ja viestintä. Olen miettinyt, miten luottamuksella on niin tärkeä rooli ihmissuhteissa. Ilman luottamusta on vaikea tuntea olonsa turvalliseksi, eikö niin? Kyllä, ja siksi viestintä on välttämätöntä. Kuinka voimme ilmaista tunteitamme ilman sitä? Täsmälleen. Avoin vuoropuhelu auttaa rakentamaan luottamusta ajan myötä. Mutta joskus tuntuu, että se on helpommin sanottu kuin tehty. Oikein. Mitkä ovat mielestäsi parhaita tapoja parantaa viestintää? Uskon, että aktiivinen kuuntelu on avainasemassa. Se osoittaa, että välität aidosti siitä, mitä toinen sanoo. Tuossa on järkeä. Kyse ei ole vain puhumisesta, vaan myös toistensa ymmärtämisestä. Kyllä, ja joskus haavoittuvuus voi myös vahvistaa tätä sidettä. Haavoittuvuus voi olla pelottavaa, mutta se johtaa usein syvempiin yhteyksiin. Oppitunti 35. Selkeä viestintä. Mielestäni on tärkeää, että keskustelussa on selkeä ja puolueeton näkökulma. Täysin. Ilman selkeyttä voi syntyä helposti väärinkäsityksiä.
On mielenkiintoista, kuinka pieni viestintävirhe voi johtaa suurempiin ongelmiin, eikö niin? Kyllä, ja siksi meidän tulee aina kysyä selventäviä kysymyksiä. Mitkä ovat mielestäsi yleisimmät selkeän viestinnän esteet? Uskon, että olettamuksilla on suuri rooli. Usein oletamme tietävämme, mitä toinen tarkoittaa. Se on totta. On parempi vahvistaa ymmärryksemme sen sijaan, että tekisimme hätiköityjä johtopäätöksiä. Täsmälleen. Joten kuinka voimme luoda ympäristön, joka kannustaa avoimeen vuoropuheluun? Ehkä olemalla helposti lähestyttävä ja tuomitsematon keskusteltaessa arkaluonteisista aiheista.